vanha talo ja siinä oli semmoiset natisevat portaat, niin se oli semmoinen paikka, että sitten lapsena sinne ei oikein uskaltanut mennä yksin, koska se oli jotenkin, se tunsi, että siellä on jotain. Halloween on täällä ja se tuttuun tapaan tarkoittaa sitä, että me olemme täällä meidän olohuoneessa teidän olkkarilaisten yliluonnollisten kokemusten äärellä. Okei, ketä enää palata? Okei, ei niin. Sytytä nyt se kynttilä. Nyt sytytämme kynttilän. Ei vaatteri, tämä pitää olla sellainen karmimman kynttilän sytytys. Okei. Nyt me sytytään kynttilä. Ja ainoastaan sen palo tulee lepattamaan näin. Se poksu. Okei, siis, toi oli yliluonnollinen kokemus. Niin oli, jos te kuuntelette tätä jaksoa Spotifyn kautta, niin nyt teidän täytyy rynniä meidän YouTube-kanavalle, jotta te näette, miten toi kynttilä poksuu. Se oli selkeästi, koska mä olin sanomassa, että meillä on tää kynttilä sen takia täällä, että nyt me kutsutaan kaikki henget tänne meidän kanssa. Mä en kutsu yhtään ketään. Nauhoittamaan tää jaksoa. Stay the motherfucking away. Mä en kutsu tänne ketään. Koska mehän puhuttiin silloin, tai me ollaan puhuttu siinä viime asunnossa siitä, koska sitä edellisessä asunnossa, niin siellä oli ennen meitä asunut joitain. Niin me puhuttiin siitä, että siellähän kummitteli. Mm-hmm. Mutta meidän viime asunnossa siellä oli vaan Irmeli. Ja Irmeli oli hyvän tahtoinen kummitus. Hän asui meidän mikrossa, jota meillä ei onneksi ole joka täällä. On nytten kierrätys, kun se on heitetty kaatopaikalle. Niin on. Mm. Ja Irmeli on toivottavasti löytän siellä tulkoin viettämässä eläkepäiviä tyytyväisenä. Älä syö herkkuja, mitä sinne tulee. Sillä on lokkikavereita ja little rats. Mm. Me siinä viime asunnossa me puhuttiin sitä, että siellä ei niinku muuten ole kummitellut, mikä varmaan just johtuu siitä, että koska me muutettiin sinne ensimmäisenä asukkaina, niin tiedätkö, että sinne ei ole jäänyt mitään henkiä. Mm. Mutta nyt me asutaan tällaisessa 100-vuotiaassa talossa aivan Katajanokan entisen hotellin lähettyvillä. Ja siellä, jos olet joskus käynyt Katajanokan tuossa, nykyään siinä on siis tuossa vankilassa, niin siinä on hotelli. Ja jos olette käynyt siellä, niin siellä ravintolapuolella, niin pääsee näkemään sellaisen, oliko se joku joukko eristysselli? Joku tämmöinen, mutta se on todella karu kokemus. Kyllä se on hyvin karu kokemus ajatella, että siellä on jotkut viettäneet, en tiedä, päiviä, viikkoja, kuukausia. Ja mä veikkaan usein paskan keskellä todennäköisesti. Kyllä. Rottien keskellä. Jep. Joten mä veikkaan, että varmasti on joitain henkiä, jotka on jäänyt sen vankilan myötä tänne Katajanokalle asustelemaan. Ja mun mielestä on todella pelottavaa, että kun me sytytettiin toi kynttilä, niin se vaan niinku poksahti. Se, mulla tuli kylmät väreet, että mulla on semmoinen olo, että tää oli niinku varoitus meille ja olkkarilaisille. Mm. Että nyt me liikutaan oikeasti tosi vaarallisilla ja synkillä vesillä. Joten sen takia mua pelottaa todella paljon nyt lähteä lukemaan noita, mutta on Halloween, meillä ei mitään muuta vaihtoehtoa. Tästä on jo hetki aikaa, mutta ihmettelen tätä edelleen kovasti. Olin yksin kotona meidän isossa omakotitalossa. Olin äänittämässä kaverilleni ääniviestiä WhatsAppissa, kun yhtäkkiä kuulin korvani läheltä naisen äänen, joka sanoi moi. Mulla oli onneksi edelleen äänitys päällä, niin hiljennyin hetkeksi ja sanoin sitten kaverilleni, että kuulitko tuon? Mitä ihmettä? Katsoin taakseni, ympärilleni ja tutkin lopulta koko talon läpi. Mutta en löytänyt mistään ketään, enkä kuullut enää muuta. Lähetin ääniviestin ja kelasin kohtaan, missä kuului se naisen ääni. Se kuului myös ääniviestissä. Ja jäimme kaverini kanssa kovasti ihmettelemään asiaa. Hieman kuumotti sen jälkeen olla yksin kotona. Mietin, kun sä vaan kuulisit sun korvajuudessamme sen. Moi! Ja vielä se, että se on jäänyt siihen ääniviestiin. Tuosta mulla tuli oikeasti kylmät väreet, koska
Tiedätkö, musta tuntuu, että monesti yliluonnolliset asiat ei välttämättä helposti jää mihinkään nauhalle. Mutta se, että se on vielä kuulunut siinä ja että sun ystävä on myös pystynyt kuulemaan sen. Tuohon ei ole mitään järkevää selitystä. Ei olekaan muuta kuin joku yliluonnollinen selitys. Tuleeko sulla sellainen olo, niin kuin tuossa totta kai mietit silleen kontekstia näin, mutta tuntuuko toi sun mielestä pahaenteiseltä, tuntuuko toi niin kuin ystävälliseltä, miltä toi sun mielestä tuntuu? Mä niin kuin tiedän. Että toi on tietenkin vasta tommonen niin kuin, että hän haluaa esittäytyä ja kertoa, että hän on täällä läsnä. Mutta mun mielestä toi ei vielä niin kuin, tiedätkö, silleen kerro silleen, että se ei kerro tossa vielä silleen, että millä asialla se on. Ei niin, mutta me tosiaankin toivotaan, että se on hyvän asialla. Koska jos se on pahan, niin kohta ei varmaan hirveästi enää ääniviestejä lähetellä. Vuosi sitten ensimmäisessä kodissa kylpyhuoneen ovi oli sellainen, että se ei pysynyt raollaan koskaan kiinni. Hyi, mulla tuli kylmät väreet, mä en tiedä miksi ne tuli jo nyt. Koska ovi oli vino ja lähti aina itsestään avautumaan. Sitten varmaan kuulosti sellainen. En koskaan muutenkaan laita vessan ovea kiinni yksin ollessani No ei. Mä oon kyllä vaan olo itsestäni, että silleen perse paljon, että silleen, että tuli alasti jossain paskalla silleen pöntöllä. Siihen meni tää meidän hieno Halloween tunnelma. Okei, no nyt sä vasta takaisin siihen. Okei, no niin, tausta äänet taas pyörimään, kiitos. Kyllä. Vietin kesälomaa yksin kotona ja menin suihkuun keskellä päivää. Kun olin valmis, avasin suihkuverhon ja silloin sydämeni jätti lyönnin välistä. Vessan ovi oli kiinni. Tin, tin, tin. Aloin tietenkin huutamaan, että oliko joku tullut asuntoon, mutta kukaan ei vastannut. Otin pyyhkeen ympärilleni ja lähdin etsimään asunnosta kiireellä, oliko joku tullut sinne, mutta ketään ei löytynyt. Tässä kodissa tapahtui paljon erilaisia ja kummallisia asioita. Se henkimaailma olet ollut sille, ovi kiinni, kun käyt paskalla. Alttari, sä pilaat tän jännittävän tunnelman. Mutta oli liian niin kuin mehukas niin juttu oli. Olla sanottava. Älä, se on ollut silleen, yök, ja sit vaan sulkenut sen oven. No, mä en sit tuomitse, koska mä itekin käyn tyylin paskalovia auki välillä, joten... Siellä oli joku kummitus, joka on katsonut silleen, disgusting. Sä oon istunut siellä hyllyn päällä. Älä. Sä oon silleen huff. Älä. Nyt tyttö, pääsee ovi kiinni. Ei, oikeesti me pilattiin tää tunnelma. Niin pilattiin. Tää tunnelma, Valtteri, täysin pilaa. Me ei pystytä enää. Mä luulin, tietkö, että tää meidän yönauhoittaminen silleen tuo semmosen niinku, tosi pelottavan ja jännittävän elementin tähän. Mutta mä selvästi huomaan, että se taas vähän niinku, tietkö, taistelee meitä vastaan. Mun mielestä toi on todella pelottavaa. Se fakta, että se ovi ei oikeasti mene kunnolla kiinni, sitä ei laiteta kiinni. Mutta sitä mä en ymmärrä, tai silleen, että just tämän, tällaisten juttujen takia suihkuun ei koskaan mennä niin, että sulla on ovi lukitsematta. Paskalla sä voit käydä silleen, että sulla on ovi auki, mutta niin kun, jos sä menet suihkuun, koska ylipäätään sä joudut niin kun pesemään sun kasvot, jolloin saat silmät kiinni, suihkun ovea ei koskaan saa jättää tolleen auki. Koska sä oot silleen vähän niin kuin haavoittuvaisessa niin, tilassa. Niin, koska sit jos sä avaat sun silmät, joku saattaa ollakin siinä täysin sun naaman edessä, ja etenkin vielä tolleen, että sulla on suihkuverho eikä suoraan näköyhteyttä sinne ovelle. Ja mun mielestä oikein, että... Mä en ikinä pystyisi tohon. Että toi lähti, tietkö, silleen kiertää siellä asunnossa, tietkö, etti jotain. Mä olisin, tietkö, hetkeksi pysähtynyt, mä olisin ottanut jonkun aseen, mä olisin, tietkö, ottanut käsipeilin, jonkun, millä mä voin niin kuin, aiheuttaa tuhoa, jos siellä olisi ollut joku. Sen vessaharja, millä on just putsannut sen pöntön. No sen, se on minun pahin... Pysy kaukana. Se on, pahin miekka, minkä voi, voi vastustaa ja niin tuupata. Kyllä. Mutta oikeasti. Ja vielä, kun tuossa lopussa mainittiin siitä, että tuolla on tapahtunut muitakin asioita, niin mun mielestä toi on, tietkö, tavallaan, että jos joku tommoinen niin tavanomainen on oudosti, niin mun mielestä se kertoo jotain, mutta se taas tietyllä tapaa vähän niin kuin toi edellinen tarina. Tää ei niin kuin anna mulle semmoista tietkö uhkaavaa fiilistä. Ehkä tää oli nyt taas joku semmoinen, mä en tiedä mitä noin muut asiat on, mutta ehkä tää oli tietkö semmoinen merkki silleen, hei, me ollaan täällä, mä oon täällä, tietkö silleen. Tuosta on semmoinen fiilis, että tää niinku selkeästi, tietkö, halusi näyttää sen silleen, että hei, että mä oon täällä. Niin, koska se, tietkö, tarttuu johonkin tommoseen tosi epätavalliseen juttuun, että se ovi ei just pysy niin kuin kiinni. Ja sit se on sulkenut. Olin
töissä vanhainkodissa kovin klassinen paikka kummitustarinoille. Kautta aikojen, vaikka mummot ja papat vaihtuivat ja aikaa kului, oli yksi tarina seurannut toisiaan. Kaikki puhuivat vuorollaan pikkutytöstä. Toi on mun mielestä ihan sikakriipiä, että tiedätkö, siellä on lukuisia vanhuksia ja aikojen kuluessa moni on puhunut samasta. Ja mun mielestä toi tiedätkö, tietyllä tapaa kertoo siitä, miten lapsena on ehkä enemmän yhteys henkimaailmaan, kunnes tiedätkö, susta tulee about semmoinen kouluikäinen. Siitä musta tuntuu, että sä pikkuhiljaa kadotat sen. Vähän niin kuin sit tuut, et, niin, koska sä menet kouluun, niin sä menet niin vahvasti vielä enemmän osaksi tiedätkö, yhteiskuntaa. Tiedätkö? Totta kai päiväkotikin on, mutta ei kaikki lapset edes ole päiväkodissa. Ja sit sama kun sä tuut niin kuin vanhaksi, tiedätkö, tosi vanhaksi, niin musta tuntuu, että se on vähän niin kuin sama. Silleen, molemmissa iissä käytetään vaippoja, joo. Mutta tiedätkö, pointti on se, että, silleen, että mä uskon, että yhteys henkimaailma on tolloin se kaikista vahvin. Ja sä koska niin silloin sä oot ehkä tietenkin silleen enemmän avoin ympäristölle, kyllä. Koska jos miettii semmoista niin kuin aikuisikää, niin silloin sä tavallaan elät niin sitä sun omaa elämää ja tietenkin kaikkea, mitä siinä ikinä nyt onkaan, työt, lapset ja kaikki tämmöinen, niin sä tietenkin pysyy avoimena. Ei niin, ja sit mitä silleen, ympärillä tapahtuu. Että mä uskon, että just tommonen niin kuin vanhempi ihminen on paljon enemmän lapsen mielinen, tietyllä tapaa aivotkin niin kuin ei ole ehkä niin just silleen tietenkin niin kuin ruuhkaiset kuin mitä vaikka silleen, jos saa vaikka esimerkiksi 40 vuoden iässä tai jotain muuta. Milloin kysyttiin ihan vaan ystävällisesti, saako tuo lapsi olla täällä yötä ja osoitettiin tyhjään nurkkaan. Milloin ihmeteltiin tuota veristä tyttöä ikkunan takana. Kerran yksi mummo kysyi kauhistuneella äänellä, miksi tuo pikkutyttö seisoi selkäsi takana ja kerran näin itsekin vintin ikkunassa. Lapsen hahmon. Tarinoiden kertojat olivat siis eri vanhuksia, ja samanlaisia kertomuksia kerrottiin eri osastoilla, eli toisistaan tietämättä. Joskus kuului naurua, muistan yövuorossa pimeällä käytävällä kuuluneen kikatuksen, joka kuulosti lapselta. Joskus kuului koputusta ja huutoa, kerran jopa kuiskimista. Kerran sitten päädyttiin selvittämään alueen arkuperää, ja löytyipä sieltä kertomus perunakellarista, ja siitä, miten äiti oli tappanut sinne lapsensa lukitsemalla tytön kellariin kuolemaan. Saimme ainakin lapselle nimen ja historian. Siitä alkaen Leenaa kohdeltiin ja edelleen kohdellaan kunnioittain. Mummot ja vaarit kuulemma puhuvat hänestä edelleen. Etenkin kuoleman kynnyksellä Leena kuulemma istuu vieressä ja tuijottaa. Odottaa luokseen. Siis mä oikeesti, mä uskon tän koko sydämestäni. Siis se, että tiedätkö, sä koet tollasen traagisen lopun ja sä oot tiedätkö niin kuin lukittuna johonkin. Etenkin vielä tiedätkö niin kuin lapsena. Sä et oo vaan päässyt pois siitä paikasta. Ja mun mielestä olisi ihanaa, jos tonne pystyisi tekemään joku semmosen puhdistaman seremonian, jossa jotenkin tiedätkö, että se Leena kanssa vapautettaisiin pois siitä paikasta. Älä, koska toihan on just tietenkin tosi tolleen yleistä, että niin tapahtuu on. Jotain, joku tolleen tosi niin kuin traaginen kuolema, ja sitten se henki jää kuitenkin, että tietenkin, että se on kärsinyt niin paljon se henki, että se ei pääse pois tästä maailmasta. Älä, että se ei vaan, että jotenkin se loppu on ollut niin traaginen, että se, en mä tiedä, se ei vaan jotenkin tietenkin pääse sinne niin kuin valoon, se ei vaan pääse niin kuin pois, vaikka Herra Jumala, tuommoinen vieton lapsi ansaisi se niin kuin täysin. Ja mun mielestä on ihanaa silleen kuulla, jos sitä kohdellaan kunnioitetusti, koska musta tuntuu, että ehkä se on vaan halunnut, tietkö, tulla nähdyksi, tulla kuulluksi ja tuommoinen niin kuin auttaa sitä. Mutta toi on mun mielestä, niin kuin, toi on mun mielestä tosi surullinen, mutta se toisaalta tosi kaunis tarina, tietkö, silleen, että se on, että se lapsi on siellä, niin kuin, tietkö, läsnä näiden vanhojen ihmisten, tietkö, viimeisin hetkinä ja tietkö, silleen, vähän niin kuin pitää kädestä kiinni, tietkö, vähän niin kuin helpottaa sitä, sitä asiaa. Tämä on jotenkin todella kaunista. Tämä tapahtui parhaalle ystävälleni ja hänen perheelleen. Ystäväni suvulla on vanha mökki, ollut jo monta kymmentä vuotta. Ennen heitä talon omisti nainen, jolla ei ollut perhettä. Ilmeisesti nainen oli siis kuollut taloon. Ystäväni serkku oli taaperoikäisenä nukkumassa päiväunia yksin mökin yläkerrassa. Oli herännyt ja mennyt alakertaan kysymään aikuisilta, eli omalta äidiltään ja ystäväni äidiltä, että kuka tuo täti tuolla yläkerrassa oli, joka silitti päätäni ja kertoi tarinoita. Ystäväni äiti
ja serkun äiti tuumasivat vain, että ei siellä ketään ole, eivätkä uskoneet serkkua. Ei tämä vielä mitään, mutta muutama vuosi myöhemmin ystäväni oli samanikäisenä nukkumassa samassa sängyssä. Heräsi ja lähti alakertaan kysymään äidiltään, kuka tuo täti tuolla yläkerrassa oli. Mulla tulee tästä mieleen, kun mä joskus kerroin siitä, kun mun äiti ja isä asui hetken aikaa mun isovanhempien talossa yläkerrassa, silloin kun mun lapsuuden kotia rakennettiin. Ja mun äiti on kertonut, että silloin siis mun vanhin veli syntyi ja sitten mun äiti oli vaihtamassa täältä mun veljeltä vaippaa semmoisella, niin kuin, mikä se on, semmoisen hoitopöydän ääressä. Ja sit se kumartui ottamaan sieltä alemmalta hyllyltä vaipan. Ja sit kun se nousee takas siihen, niin kuin sille, että okei, nyt se alkaa vaihtamaan sitä vaippaa, niin se huomaa, että mun veli ei olekaan siinä hoitopöydällä. Ja sit mun äiti tietenkin katsoo silleen, että mihin se niin kuin katosi, koska se, ei se osannut tyyli vielä kääntyä niin silloin. Ja kuitenkin korkea siis hoitopöytä, että ei olisi mitään mahdollisuutta, että se pääsisi siitä hoitopöydältä pois. Ja sit mun äiti kääntyy niin kuin silleen taaksepäin, missä oli sänky, ja sit mun veli oli siinä sängyllä. Ja on niin crazy tarina. Niin on. Ja äiti ei tolloin niin kuin puhunut siitä kellekään, koska se ajatteli silleen, tiedätkö, että ihmiset pitäisi sitä jotenkin raskaus, tiedätkö, hormoni tai masentuneena, tai että on se raskauden jälkeinen masennus, niin se ei puhunut tosta mitään silloin, mutta muutenkin silloin, kun ne asuu siellä yläkerrassa, niin siellä kummitteli. Ja sitten myös mun äidin sisarukset, sitten myöhemmin äiti on puhunut sen sisaruksien kanssa siitä, ja ne on sanonut niinku samaa, että ne siellä tapahtui niinku tosi outoja, ja se yläkerta, koska se oli siis semmoinen vanha talo, ja siinä oli semmoiset natisevat portaat, niin se oli semmoinen paikka, että sitten lapsena sinne ei oikein uskaltanut mennä yksin, koska se oli jotenkin, se tunsi, että siellä on jotain. Ja just, että siellä saattoi ne ovet silleen avautua ja sulkeutua. Toi kuulostaa jotenkin tosi saman tyyliseltä, mitä tässä tarinassa on tietkö tapahtunut, että mä uskon siihen, että jos tää tietkö vanhanainen on niinku esimerkiksi asunut siinä mökissä tai niin kuin viettänyt siellä paljon aikaa, ja sitten kun aika on jättänyt hänestä, niin sitten hän on jäänyt sinne ja just, tiedätkö, sit ehkä saanut seuraa niin kuin niissä lapsista, tiedätkö, niin kuin niissä lapsista ja niin kuin pitänyt niille seuraa ja silleen. Ja tietyllä tapaa se on jotenkin tosi silleen haikeeta, silleen, että ehkä hän aina itse haaveili siitä, mutta se ei ikinä ollut semmoinen haave, mikä hänelle toteutui jostain syystä. Ja mua oikeasti kiinnostaa se, että miksi jotkut henget niin kuin jää tänne, miksi jotkut menee pois. Tai silleen, että se on mun mielestä niin kuin se kiinnostavin asia tossa, että mikä se niin kuin syy on, miten siihen voi vaikuttaa, mikä siihen vaikuttaa. Mä tietyllä tapaa uskon siihen, että jokaisella ihmisellä on tarkoitus täällä, ja sitten jos se tarkoitus jää täyttämättä, niin sitten se henki saattaa jäädä tänne. Se voi olla totta. Kun sitten tiedätkö, on niin monta eri vaihtoehtoja, että on se niinku vaikka tuon puolen elämä, on se, että se synnyt niinku uudestaan, tosi monet uskoo siihen, niin silleen, en mä tiedä, se on jotenkin tosi, tosi silleen mielenkiintoista. Isäni äiti, eli minun mummoni, adoptoitiin aikoinaan vanhaan kalastajatorppaan. Siihen aikaan poikalapset olivat arvokkaampia, koska pystyivät tekemään kotitilalla fyysisiä töitä, ja mummoni oli 18-lapsisen biologisen perheen ainoa tyttö. Adoptiovanhemmat olivat ikionnellisia saadessaan tyttären, sillä heille ei ollut koskaan syntynyt omia lapsia. Tässä kyseisessä kalastajatorpassa myös isäni aikoinaan syntyi, ja se oli hänen lapsuuden kotinsa. Torppa oli mummolleni rakkain paikka koko maailmassa. Kun pappani kuoli ja mummoni tuli siihen ikään, että ei enää pystynyt huolehtimaan tilasta, tuli torpasta meidän perheen ihana kesämökki. Mummoni kuoli vuonna 2005 ja isäni peri tilan. Paikalla on valtavan pitkä, yli 100-vuotinen historia, ja siellä on ollut aina aistittavissa jotain sellaista, mitä en pysty järjellä selittämään. Askelia tyhjässä navetassa, salamanisku kahdesti tilan päärakennukseen, puiden kaatumisia täysin tyynellä säällä, outoja valoilmiöitä ja niin edelleen. Mulla tulee noista jotenkin
mutta oli vähän kylmiä väreitä, että toi niinku, noi kuulostaa vähän pahaenteiseltä mun mielestä. Niin kuulostaa. Että ne ei, tiedätkö, oo semmonen, ne ei kuulosta harmittomalta. Tänä kesänä vein mökillemme muutaman uuden ystäväni viikonloppua viettämään. Saunoimme, uimme, grillasimme ja rentouduimme. Olin kertonut paikasta sen verran, että se on ollut isäni synnyinkoti, mutta en oikeastaan juuri muuta. Viikonloppun aikana yksi seuraista kertoi, että tuntee outoa energiaa käydessään tontin tietyissä kohdissa, erityisesti navetan sekä päärakennuksen lähettyvillä. Vastasin, että niin minäkin tunnen aina täällä ollessani. Lisäsin myös, että minusta on aina tuntunut siltä, että mummoni henki asuu täällä, koska aistin hänen läsnäolonsa niin vahvasti aina mökillä ollessani. Osa porukasta oli kuitenkin vähän jännittyneitä, eivätkä halunneet yleisesti keskustella asiasta enempää, etteivät mennä yöuniaan. Se oli ok ja ymmärsin hyvin, että kaikki eivät halua puhua yliluonnollisista tai sen kaltaisista asioista. Sunnuntaina, kun lähdön aika koitti, niin tämä edellisenä iltana oudoista energioista maininnut kaverini kuuleskeli pitkin tontin mäkeä miettelijän näköisenä. Kävelin hänen luokseni ja sanoin, että kaikki on valmista ja voidaan startata auto kotimatkalla. Kaveri on hetken hiljaa ja sanoi, että halusi vielä hyvästellä paikan ja sen hengen, kuka liian sitten olikaan. Saman hengenvetän hän jatkoi, että hänestä tuntui, että hengen nimi olisi Aino. Kylmät väreet kulkivat läpi kehoni, niin mullakin tällä hetkellä. En ole koskaan puhunut mummastani heille. Mummoni nimi oli Aino Anneli. Mulla on semmoinen fiilis, että nämä tarinat, mitä me ollaan kuultu tämän jakson aikana tähän mennessä, niin on yksi semmoisia niinku kreiseimpiä tarinoita, mitä me ollaan niinku kuultu näissä paranormaaleissa jaksoissa, koska nämä jotenkin, tiedätkö, nämä on niin käsin kosketeltu, että mä en tiedätkö, sillä mun mielessäni niinku jotenkin näen ja koen ja tunnen ton kaiken. Ja kyllä. Se niinku, tavallaan toi koko tämän henkilön mummon toi elämäntarina, se niinku, että miten hän päätyi sinne, se miten niinku, tiedätkö, semmoinen niinku tärkeä paikka se on ollut hänelle ja koko tolle niinku perheelle. Ja se, niin, se jotenkin, ja se, että hän on niinku edelleen siellä, tiedätkö, silleen läsnä, koska hän rakastaa sitä paikkaa niin paljon, että hän ei, tiedätkö, ei ole mitään muuta parempaa paikkaa kuin se. Että se ei valmis lähteen sieltä. Niin, se on jotenkin, tavallaan nämä kaikki on ollut omalla tavallaan tosi semmoisia jotenkin kauniita ja haikeita semmoisia, mutta silti tosi semmoiset niinku niskakarvat pystyy niin nostattavia. Ja kun on vielä semmoisia, tiedätkö, että näitä ei ole silleen järjellä mitenkään mahdollista selittää, että olisi silleen, että okei, no että se on voinut olla joku heijastus tai joku, kun nämä ei ole, tiedätkö, sen tyyppisiä juttuja. Ei olekaan, vaan kirjallisesti sanan kuuleminen ääniviestissä. Sitten, että olisi niin kuin fyysisiä asioita, vähän niin kuin mitä sun äidillekin sinun tapahtui, sitten vaikka tämä, silleen, että tuota ei voinut niin kuin tietää, mutta se on vaan niin kuin tuntenut, koska noin molemmat henkilöt on selvästi enemmän jotenkin yhteyksissä vaikka henkimaailmaan, ehkä enemmän kuin ne muut, jotka oli siellä. Niin. Se tuntuu jotenkin crazyltä. Niin tuntuu. Isoäitini oli ollut pitkään sairas ja olin monta vuotta tiennyt, että hän voi kuolla periaatteessa koska vain. Sattumalta yhtenä iltana ajattelin toista, kauan sitten kuollutta läheistäni, jota en kovin usein mieti, ja jostakin syystä tuli pakottava tarve pyytää häntä huolehtimaan isoäidistäni, kun tämän aika on. Seuraavana yönä isoäitini oli nukkunut pois. Selässä kulki kylmiä väreitä, kun seuraavana päivänä tajusin uutisten jälkeen, että olin sattumalta juuri ennen mummini kuolemaa osannut aavistaa sen ja pyytää hänelle saattajaa. En edes ole uskonnollinen ja aiemmin kuollut läheinen ei tosiaan tule kovin usein mieleen. Enkä tiennyt, onko mummillani elinaikaa päivä vai vuosi, joten en sitäkään ihan joka ilta ajatellut. Sattumaa vai ei? En tiedä. Ei ole sattumaa mun mielestä. Mun mielestä ton tyylisiä tarinoita on ollut useampia, missä tiedätkö niinku tolla tavalla niinku tulee mieleen tai sä tiedätkö näet jonkun asian tai sä niinku tunnistat sen ihmisen niinku sillä hetkellä tai sen hetken lähellä, kun toi tapahtuu. Mun mielestä tää on vähän erilainen tollanen yliluonnollinen kokemus verrattuna noihin muihin. Noin muut on enemmän silleen, että joku on just tullut kummittelemaan, mutta sitten tämä on enemmän tollainen, että tätä ei ehkä tietysti kutsuisi silleen niin kuin kummitusjutuksi, vaan enemmän ehkä semmoiseksi niin kuin yliluonnolliseksi jutuksi, mikä just ehkä enemmän selittää noita aiempia tarinoita. Kyllä. Silleen, että on mahdollista aistia niin kuin tällaisia asioita, mitä ei voi silleen täysin järjellä selittää.
yhdistää. Älä. Ja tietyllä tapaa se, että niin kuin, tiedätkö, sielut on yhteydessä toisiinsa. Ja silleen, en mä tiedä, mulla tulee noista jollain tapaa semmoinen tosi hyvä, semmoinen vähän niin kuin jotenkin lohdullinen olo tietyllä tapaa. Tai tiedätkö silleen, että tulee semmoinen olo, niin kuin, että sit kun aika meistä jättää, niin on joku toinen muoto, missä tiedätkö niin kuin, on osa. Ei ole yksin. Kyllä, se on mun mielestä hyvin sanottu. Meidän lapsuuden kodin naapurustossa oli keskellä pientä metsää autiotalo, jota kävimme välillä tutkailemassa pienen kaveriporukan kanssa. Talon lähettyvillä ei ikinä näkynyt ihmisiä, eikä talolle pääse tietä kulkemalla. Ala-asteikäisenä talo kuitenkin kiehtoi meitä, ja päätimme eräs syksyinen päivä käydä sitä taas katsomassa. Talon ikkunoista näki sisälle, että talo oli kalustettu erittäin vanhaan tyyliin, ja kuin sieltä olisi lähdetty yhtäkkiä evakkoon. Porukassa tyhmyys tiivistyy, ja keksittiin, että halutaan päästä talon sisälle tutkimaan taloa tarkemmin. Ovet oli lukossa, joten ainoa keksimämme keino oli rikkoa talon ikkunan kivellä ja päästä sitä kautta sisälle. Rikottuamme eteisen ikkunan, meni pupu kuitenkin pöksyyn, ja meno talon sisälle tuntui liian jännittävältä. Juoksimme pois metsästä. Seuraavana päivänä uteliaisuus kasvoi sen verran suureksi, että päätimme palata koulun jälkeen talolle. Päästömme lähettyville huomasimme järkytykseksemme, että rikkomamme ikkuna oli korjattu täydellisesti. Emme tänään jälkeen ole palanneet talolle, ja lapsena täynnä vaivasi minua monena yöttömänä yönä. Jälkeenpäin olen kuullut, että tontti kuuluisi jollekin naapureistamme ja on jäänyt alkuperäisen kuntoon purkamattomana. Talossa ei kuitenkaan asu ketään eikä lähettävälle liiku ketään, joten jäi ikuiseksi mysteeriksi, kuka meidän rikkoman ikkunan oli alle vuorokaudessa käynyt korjaamassa. Toi on vähän karmivaa, mutta saman aikaan mulla tulee tästä sellainen fiilis, että tässä olisi tietkö jonkinlainen mahdollisuus, että toi olisi jotenkin tietkö silleen järjellä selitettävissä, että sen olisi sitten sattumalta joku heti huomannut ja sitten korjattanut sen, mutta kuitenkin se, että se on tolleen niin kuin päivässä korjattu. Se on tosi nopea. Niin, se on kyllä tosi nopea, että siitä tulee vähän semmoinen, että... Niin tulee, ja toi on niin hassu, koska kun mä luin tota, niin tietkö mun mielessä vaan kävi mun oma lapsuus ja siitä, miten meidän lähellä oli tommonen autiotalo meidän viereisessä metsässä ja kuinka usein me käytiin kurkkimassa sinne talon, tiettäkö, niin kuin ala sinne perustuksiin, kun siellä oli niitä semmosia aukkoja ennen ja miten me käytiin kurkkia sinne ikkunoihin, katsoa mitä siellä sisällä on. Se kuuluu semmoselle vanhemmalle rouvalle, joka asuu. Aikaan ei jättänyt hänestä, mutta hän asui siinä niin kuin samalla tontilla. Ehkä tämä on joku, ollut joku entinen heille kuulun rakennus tai jonkun muun kotitalo joskus aikaisemmin. Nykyään siinä on ihan uusi talo siinä sen tilalla, mutta jotenkin mä vaan tietysti niin itse näin ton niin kuin saman. Tai silleen, että ihan kun mä olisin tietysti lukenut vaikka jotain omaa. Silleen, että me ei ikinä niin kuin rikottu sieltä mitään tälleen. Ja se, se oli vähän lähempänä niin kuin asutusta, mutta kuitenkin se oli silleen, silti niin kuin yksin siellä metsän keskellä. Toi on kyllä tosi, mä ymmärrän, miten toi on jäänyt vaivaa häntä, että jää kyllä varmasti mullakin vaivaa, että mitä siinä oli oikeasti niin kuin sit tapahtunut. Ehkä se oli jonkinlainen varoitus näille lapsille. Tämä kertomus sijoittuu lapsuuden kotiini. Tavallisimpia yliluonnollisia tapahtumia oli asioiden meneminen itsekseen päälle, televisio meni päälle yöllä, tuulet meni päälle itsekseen sekä keittiön kaapin ovi aukesi ja tarjotin tippui alas. Kaikista selkein ja huomattavin oli kuitenkin varjon liikkuminen eteisessä. Meillä oli siis eteisen ovi sellainen, missä oli lasi, mutta ei näkynyt läpi, vaan se oli sellaista kohokuviota, josta näkyi siis selvästi se varjo. Lukuisia kertoja näin sen siskoni kanssa. Ja alettiin sitä sitten miettimään ääneen, jolloin äitimme sanoi, että hänkin oli nähnyt sen tumman varjon liikkuvan eteisessä. Yhdeksi suurimmaksi ihmetykseksi kuitenkin tuli, kun toisen siskoni lapsi sanoi kerran, mummi, kuka tuolla eteisessä liikkuu? Eli siis hänkin näki, ja ei mitenkään voi asiasta valehdella, kun oli vasta noin 4-vuotias. Seuraava isompi tapahtuma oli, kun nukuin päiväunia ja sain unihalvauksen. Siinä näin tumman varjon poistuman ikkunasta, ehkä vähän märkien jalkojen juoksuaskelia. Kerroin tästä sitten isäni hieman hätäntyneenä, kun en ollut sellaista koskaan kokenut.
Isä sitten kertoi viikkoja myöhemmin meidän talon edellisistä asukkaista. Siellä oli siis asunut ennen perhe, jossa oli äiti ja isä sekä yksi tai kaksi lasta. Edellisten asukkaiden isä oli alkoholisti ja todella inhottava ihminen. Heidän tarinalleen oli vähän surullisempi loppu, kun perheen äiti hyppäsi sitten meidän pihalla olevaan kaivoon pienen lapsen kanssa ja he menehtyivät. Mitä äsken puhuttiin niistä märistä jaloista, mitä se ei olisi voinut mitenkään tietää. Naapurisessa kaikki tiesivät tästä surullisesta tarinasta. Tuntuu vaan kerrassaan karmivalta ajatukselta, että ollaan nähty varjoja ja sitten vielä tämä unihalvaus, jossa selvästi kuuli märkien askeleen äänen. Voiko tämä olla yhteyksissä edellisen talon asukkaisiin? Uskoitko sä, että tuossa on joku yhteys niin kuin noilla asioilla? Mä ehdottomasti uskon, että noilla asioilla on yhteys. Ja tässä kun me ollaan luettu näitä olkkarilaisten yliluonnollisia kokemuksia, mä oon miettinyt sitä, että kun... Tai siis että silleen, että kun sulla on vaikka sun oma persoona ja tavallaan toi sun niin kuin silleen henki ja mulla on niin kuin mun persoona ja semmoinen henki ja olemus, niin sen jälkeen kun me ollaan fyysisesti pois, niin se tuntuisi hullulta ajatukselta, että tavallaan se meidän olemus, tavallaan se, että kun me tullaan johonkin tilaan esimerkiksi, niin jokainenhan tuo tavallaan sen, tiedätkö, Tietyn energian sinne tilaan, ja nimenomaan just se energia. Niin se olisi hassua, että koska se energiahan ei ole tavallaan mitenkään fyysisesti kytköksissä meihin, vaan se energia vaan on meissä. Kyllä. Niin olisi tosi outo ajatus, että sen jälkeen kun me fyysisesti ei olla enää täällä, niin sitten, että se energiakin, että se vaan katoaisi jonnekin. Mä en usko, että se katoaa. Periaatteessa meistä joo, tiedätkö, että meidän keho tulee taas osaksi, niin kun, että tavallaan se semmoinen niin kun vaikka atomien ja niin kun tavallaan semmoisen fyysisen energian määrä on vakio niin kun universumissa. Mä niin kun jotenkin uskon siihen, totta kai universumi myös laajenee koko ajan, mutta niin kun tietyllä tapaa se, mikä meistä tulee, mutta sitten just toi, niin kun, että me tullaan osaksi sitä taas eri muodoissa. Mutta sitten jos myös tuo niinku, semmoisen henkisen puolen energia tai silleen. Sen takia mä niinku uskon siihen, että me ollaan tässäkin nähty enemmän semmoisia niinku tavallaan positiivisia yliluonnollisia kokemuksia, mutta tämä oli ehkä niinku kaikista semmoinen tietyllä tapaa surullisia ja pelottavin. Tai tietysti semmoinen, niinku, totta kai myös se tyttö, joka oli niinku, jonka se äiti niinku oli tappanut sinne perunakellariin, mutta tietkö silleen, tässä oli jotenkin tosi semmoinen, en mä tiedä, jotenkin semmoinen surullinen, tai tietenkin semmoinen niin kuin pysähtyneen, tai semmoinen, tiedätkö mitä meinaan? Tiedän. Tähän tunnelmaan ja tähän tunteeseen me jätetään nyt tää jakso. Pysykää turvassa. Turvallista Halloweenia, ja me kuullaan ensi viikolla.